Hän niin varmaan kertonut edellisillä videoilla, että mä oon hakenut kouluun. Ja tänä aamuna soitti nainen, joka on hoitanut joka hoitaa noita niin koulutuskokeiluja. Niin. Sitten ne kyseli liipaa laapaa ja lällällää. Ja liipa sitten ding ding ja tämmöistä näin. Ja mä sitten vastasin, että mun en ole niinku työtön työnhakija, että mä oon eläkkeellä ja liipalaapa ja tämmöistä. Sitten mä sitten sanoin, kun mä sanoin sen, että mä oon eläkkeeltä, mä pystyn hakemaan työttömyyden työttömyysrahaa, niin asenne heti muuttu, heti muuttui, asenne ja puheensävy heti muuttui. Sitten se ottaa selvää ja se tuli viesti olisiko tunnin reilun tunnin päästä siitä niin, että emme voi ottaa sinua koulutuskokeiluun, kun koulutuskokeilu on tarkoitettu työttömille työnhakijoille ja näin. Ja niin aika tylysti, mutta no tästä on sitten suunnitelmat ihan auki, että haenko mä espanjan kielikurssille vai mitä mä teen, mutta saa nyt nähdä sitten, että en tiedä. Suunnitelmat on ihan auki ja semmoinen vähän niin kuin paska olo tai semmoinen niin kuin turhautunut olo. Että mä niin kauan ja yritin ja kaikki, mutta ei samperi, onko mä oikeasti niin kuin hyödyllinen paska vai mikä hitto siinä on. Mutta no, ei kai siinä, kun elämä jatkuu näin. No, mitähän sitä keksi sitten? Kai mä jotain keksin. Ei kai siinä muuta. Moro.